ihan suoraan sanottuna, mä luulin, että me ei ehittäis, mutta nähtävästi ehitään, eli siis tästä lähtee loppuhaaste, Stacked Deck. Nyt tästä tulee kyllä semmonen leiman, semmonen, ei, tämä on pitkä. Tästä tulee pitkä. Luulin, että ei ehitäis, mutta nähtävästi ehitään. Hyvä näin, että se on tästä. Nimittäin tämä auto on oikein viritettynä, joten minä
antaa tulla. Знаешь, как я потратил деньги из той сумки? Сделал Ники щедрые подарки. Надейся.
siinä, hyvät naiset ja herrat, kissat, koirat, kirput ja hevoset. Se oli siinä. Keys are in the car. Enjoy it while it lasts. There's always someone out there who's a little faster than you are. And sooner or later, they're gonna catch up.
Thank you.